Oletko sä huomannut syöväsi jotenkin epäsäännöllisemmin tai vähemmän kuin ennen? No ehkä. Mutta se johtui siitä, kun mä pelkäsin, että mä oon raskaana. Sitten välillä, kun mä mietin äitiä. Uni ei tuu eikä ruoka maistu. Surun keskellä saattaa unohtaa pitää huolta itsestään. Onko sulla joku, jolle sä voit puhua? Helena ja Seppo. Ja tietty Elias. Ja onhan mun Lari. Sillä on tosi helppo puhua. Syöt sä koulussa? Siellä ei ole mitään kauhean hyvää ruokaa. Mutta kyllä mä aina jotain yritän ottaa. Sun paino ei ole mitenkään huolestuttava alhainen. Vielä. Mutta sun täytyy nyt kiinnittää huomiota siihen, että sä syöt terveellisesti ja monipuolisesti. 2 lämmintä ateriaa päivässä sun iässä on todella tärkeää. Se riittää nyt tässä vaiheessa. Lue tarkkaan, mitä tässä sanotaan. Miltä ne tulokset näytti? Mä en ole raskaana. Mikä sun sit on? No ei mitään vakavaa. Lari, mulla olisi sulle yksi toive. Pidä oikein hyvää huolta teidän parisuhteesta ja sun tyttöystävästä. Joo, totta kai. Kiitti kaikesta. Mitä oikein tarkoitti? Selvisikö jotain, mitä mun pitäisi tietää? Mulla on vaan joku vitamiinien puutos. Eli sen takia sun menkät loppu. Niin vissiin. Niin tällä sä siitä huolet. Ainakaan susta ei tullut isää. Yltää sitten tillalla. No, mitä asiaa? Sä nyt valmis puhua meistä? Huudetaan vähän lujempaa. Rauhoittumaan yksi himas. No, mitä asiaa? On sulla asia Katarinalle. Mitä sä siitä haluat? Vai luulet sä, että se voi parantaa sun homouden? Kuule, sut on tuomittu kaappiosta, uskalla sieltä tulla ulos. Mä olisin kysynyt vaan Iidasta. Mut ihan sama antaa olla. Siis onks jotain selvinnyt? Onks se... Ei ole raskaana. Mut mä oon varma, että sillä on joku ongelma. Vaikka ei sitä myönnäkään. Sori, että mä oon myöhässä. Ai te ootte jo syönyt. Onni sanoi käskeneensä sut pöytään. Mulla oli kuulokkeet korville, musta sen verran lujalle, että taisi mennä ohi. Mitähän siellä taas on oikein haaveiltu? Ettei vaan olisi lempi pehmentänyt päätä. Jaa, kiitti ruoasta. Mä toivon, että ruoka-ajoista pidettäisiin kiinni. Ne on meidän tärkeitä yhteisiä hetkiä. Mä tiedän. Anteeksi. Kiitos ihanasta ruoasta. Mä voin siivoa pöydän, kun mä oon syönyt. Kiitos. No sittenhän me joudutaankin ruokalevolle. Mua jäi vaivaan ne Katarinan sanat. Ja mä olisin kysyä, että onko Iidalla kaikki ok. No, mitä se tarkkaan ottaa sanoa? No, käski pitää Iidasta meidän suhteesta erityisen hyvää huolta. Se oli mun mielestä jotenkin outoa. Kaiken lisäksi Iida pilotti jotain papereita sen laukkuun. Eikä kertonut, mitä ne oli. No, ne oli varmaan jotain reseptiä se puutostila. Ja Katariina se neuvoo vaan ystävällisyyttä. Mitä se mun ja Iidan välistä muka tietää? No, haluu Iidan parasta. Mitä sä siitä nyt huolit? Iida on mun tyttöystävä. Totta kai mä siitä huolehdin. Mitä sä nyt mesoot? No ihmettelin, että miksi oikeasti sun parhaan ystävässä ongelma. Kyllä ne kiinnostaa, mutta mä enää jaksa esittää sille. Sä voit pitää kulisistaskin ja esittää täydellistä kundikaveria. Pysypää Iida ainakin onnellisena. Sulla ei turha sanoa yhtään mitään. Itekin oot pettynyt Iida, kun et esittää se parasta ystävää. Se on Iida. Moi Hani. Moi. Mulla on vielä vähän huono olo. Oot sä muistanut syödä? Ettei sulla ole verensokeria alhaalla. Joo, mä tarviin vaan lepoa. Sopiks, ettei nähtäiskään tänään? Haluatko sä mä tuon sulle jotain? Vaikka suklaata? Ei tarvii. Mä oon menossa jonkot nukkuu. Okei, no. Hyvää yötä. Ehkä sun olisi paras lähteä.
Mistä sä tuut? Eliaksella. Olit sä siellä, kun mä soitin sulle? No mä olin tulossa sulla, mutta kun menit nukkuun, niin mä kävin syläksyt sieltä. Mut sä et sit mennytkään. En mä saanut unta. Mä ajattelin käydä vielä lenkillä. Onko Suomesta parempi? Joo, se meni ohi. Näin nopeasti. Mikä sulla oikein on? Sä oot ollut ihan outo. Syö, niin vahvistut. Okei. Okay. Me lähdetään nyt haukkaamaan happea ja käymään Amandassa. Joo. Syökää sillä välin loput. Ja olkaa kiltisti. Miksi sä valehtelit mulle? En mä valehdellut. Tää huonovointisuus nyt vaan tulee ja menee. No siitä pitäisi ottaa selvää, että mistä se johtuu. Kun sun menkat jää väliin ja sulla on jotain ihme puutostiloja. No ehkä mä oon syönyt vähän huonosti. Kun mä halusin laihtua. Miksi sä et oo kertonut mitään? Meillä on treeneissä puhuttu oikeanlaista ruokavaliosta. Mä olisin voinut auttaa sua. Ai laihduttaa. Ainakin syömään ja liikkuu oikein. Silloin vaihtuu ihan väkisinkin. Ihana idea tulla tänne. Alkaa maistua muutenkin niin paljon paremmalta ulkona. No, on mulla täällä muutakin. Taas sulle. En mä taida. Noissa on aika paljon hiilareita. Sä tarvit niitä, kun sä liikut. Ja sut sai kylmää, jos sä et syö kunnolla. Tässä on kyllä aika paljon rasvaakin. Sit syödään kevyempi lounas. Usko mua. Jos vaan liikkuu tarpeeksi, saa syödä ihan mitä vaan. En kammas sun mielestä läski. No et todellakaan. Eikö jos tuukkaa, kun teet niin kuin mä sanon? Sä oot maailman ihanin poikaista. Mä lupaan katsoa, että saat sun vitamiinit. Hei, oota. Meidän pitää puhua. Meillä ei ole mitään puhuttavaa. No mä haluan nyt ainakin kertoa, mitä mä ajattelen. En mä voi olla sanonut. Musta meillä on ollut kivaa yhdessä. Ja mä veikkaan, että sä ajattelet ihan samoin. Ja mä oon ihastunut sun. Mitä tässä sanot tuohon? Ei sun tarvitse sanoa mitään. Kun en mä 2 voida kuitenkaan jatkaa yhtään pidemmälle. Mitä sä haluat? Nyt me lopetetaan tää säätö. Meidän on pakko ajatella nyt Iidaa. Mä tiedän. Täytyy nyt auttaa Iidaa. Terveellinen ruokavalio on kaiken Meillä on perusta. puhuttu treeneissä oikeanlaista ruokavaliosta. Elimistön täytyy pitää yllä tietty Mä energia. lupaan katsoa, että saat sun vitamiinit. Jos paino laskee äkisti, kuukautiskierto voi häiritä. Usko mua. Jos vaan liikkuu tarpeeksi, niin saa syödä ihan rauhassa. Energiataso, vaihdotus, Kiinteytys, kurinalaisuus, rasvaa, läski. läski. Moi, mites menee? Mitäs tässä? Menen tekemään läksyt. Mut eihän sulla ollut tänään edes koulua. Mulla on edellistä tekemättä. Elias, mä näen, että sua vaivaa joku. Haluatko puhua siitä? Joo. Mä taidan tietää, mitä sä mietit. Älä syytä ittees mistään. Miten niin? Joskus asiat vaan menee solmuun ja kestää oma aikansa, että ne aukee. Mistä sä puhut? Siitä, että Iida ei tiedä susta ja Larista. Niin siis, eikö mun sun mielestä pitäisi puhua sit Iidalle mitään? Iida on kokenut viime aikoina aika kovia. Musta tuntuu, että se on Larin tehtävä kertoa jos jonkun. No joo, mut kun tuntuu niin pahalta valehella. Joskus kertomatta jättäminen voi olla se parempi vaihtoehto. Varsinkin jos totuus sattuu. No eikö Iidan pitäisi ollenkaan saada tietää, että Lari pettää sitä mun kanssa? Mä tiedän, että mä olin vähän aikaa sitten vielä toista mieltä.
Mutta nyt musta tuntuu, että totuudesta voisi olla enemmän haittaa kuin hyötyä. Tikää tuolta joku leffa, minkä te haluatte katsoa. Pitää hakea lasit. Mitäs tää actioni? No vaikka. Hei, mä haluan tsiikaa klipi. Kuule Huokka, mitä sä tunkis sitä pyllyä mun syliin? No mitä sä selität? No antakaa nyt olla jo. Mulla on sentään muija. Toisin kuin teiltä tai täällä yhdellä sankarilla. Viititkö laittaa sen pois nyt? Miten sä laitat tän nettiin? No mä poistin sen jo ajat sitten siellä. No joku laittoi se jakoinen sitä. Kuvakohan se on ollut? Idiootti. On se Larin läppä. Se oli ihan typerää. Jos se ja Siidankaan yhdessä olisi lentänyt saman tien pihalle. Onks kaikki ok? Joo, ei tässä. Mä oon just lähes kotiin. No men nukkuu. Hyvää yötä. Näytää. Ai niin, Helena oli jättänyt jotain iltapalauunia. Se käy pois. Joo. Toisi jaksaa aina huolehtia. Iida on siis niin paljon paremman poikaystävä kuin joku piilohomo. No, Larilla on varmaan vaan huono huumorintaju. No eikö susta ole aika outoa, että se pussaa sua väkisin? No ei, se oli joku se läppä tai jotain, en mä tiedä. No, aika outo läppä. Musta voitais kertoa Iidalle saman tien. Päästään eroon Larista. Ei anneta olla. Sotketaan turhaa kaikki elämät. Hei! Mitä sä oot puhunut Jannelle? Miten niin? Se heitti mulle tää ihan ihme hinttiläppää. Tajuut sä, että sun vahtoamisessa niitä epäilyksiä herättää? No, en mä oo puhunut meistä mitään kellekään. Ja mehän sovittiin, että meidän välillä ei voi olla mitään. Vaikka eka haluttaisikin. Ja sä voit luottaa muuhun. No niin mä luotankin. Mut sä ootkin ainoa. Mitä täällä oikein tapahtuu? No, me nyt vaan törmättiin tässä ihan sattumalta. Mä luulen, että sä oot mun puolella. Turha sun on meitä syyttää. Ei me sille mitään voida, jos Matlina lämpöä sulle ja sun videoilles. Tää asia ei kuulu sulle pätkääkään. Tajuisit jo. Jos muija ei kiinnosta, muija ei kiinnosta. Sä et tiedä, mikä Matlenaa kiinnostaa. Ainakin mä näet siellä täällä. Hei, anna olla nyt jo. Älä nyt leikistä suuta. Jos mä opettaisin pojalle, miten naista käsitellään. Tarvin neuvoja miltään kaappihomot. Mitä sä sanoit? Sä imutit Eliassa ja Naamia ja sä oot homo. Eiks niin homo? Perussana! Eikä peru! Lopettakaa nyt! Sä et osaa pitää päätäs kiinni. No osaa mä sä lopetat mun kiusaamisen. Katokin, että oot hiljaa. Mitä toi nyt oli? Onks talousmaatin sustemus koko tän ajan? No, ei se muuta kuin sit pususta vaan. Mut mä sanoin, että se oli ihan vaan vitsi. Mennään myöhästytään. Messa helvettiin! No. Miten sä tänne eksyt? Sun pitäisi olla sun uuden parhaan kaverin kanssa. Sä et voi olla noin lapsellinen. Se hullu melkein veti mua turpaa, kun sä vaan kattelet vierestä. Sä ite provosoit sitä. Ja mun muistaakseni sun piti pysyä hiljaa siitä pususta. Joo, mä oon luvannut pitää Lari homoille salas. Iidalta. Mun mielestä senkin olisi kyllä korkea aika kuulla. Monta kertaa mun pitää nyt sanoa tästä. Iida on onnellinen Larinkaa. Eikä se kaipaa nyt mitään uutta sotkua. On varmaan tosi onnellinen sitten, kun saa tietää, mikä tää meidän superhetero oikeesti on. Pelkäät sä Larin kostoa? Ei tässä oo siitä kyse. Iida on just alkanut toipua mutsinsa kuolemasta. Nytkö olisi oikea aika pudottaa uusi pommi? Häh? No ehkä ei. Niin, annetaanko asiasta olla? Pitäisköhän viikonloppuun tehdä jotain meksikolaista? Vaikka takoja. Ihan sama. Lähtit sä mun mukaan kauppaan? En mä jaksa.
Ei vaivaksua joku. Tale. Mä kerroin sille, että Lari on homo. Ja luotiin, että se osaa pitää salaisuuden. Mutta sehän meni sitten suutuspäissä löytää koko jutun. Iida taisi ottaa asiaa aika raskaasti. Ei se onneksi saanut tietää. Mut Lari, se veti mulle ihan älyttömät kilarit. Tuo on aika iso salaisuus pidettäväksi. Ehkä se jossain vaiheessa ymmärtää, että sun oli pakko puhua jollekin. Niin. Tai sit mä en vaan saa koskaan anteeksi. Kannattaa koittaa jutella sen kanssa. Se tarvii vaan varmaan vähän aikaa rauhoittuakseen. Moi. Mä arvasin, että sä oot täällä. Mä juttelin Talen kanssa. Ja se lupasi, ettei se puhu susta mitään. Tai siis siitä, mitä naamiaisissa tapahtui. No anteeksi, että mä kerroin sille. Mut mä tein sen naamiaisten jälkeen. Mä en vielä tuntenut sua. En mä enää tekis niin. Mä välitän susta. Oikeesti. Mitä muuta mä voin tehdä kuin pyytää anteeksi? Sitä paitsi Talle on ainoa, joka tietää meistä. No mitä se auttaa? Se voi kertoa milloin vaan Iidalle. Mähän jo sanoin, että se lupas pitää suunsa kiinni. Ja sä uskot sitä. Se mölätti jo kerran. No joo, mutta se tietää, että Iida tarvitsee tällaisia uutisia nyt. Ja jos tää juttu joskus leviikin, niin mä pysyn ainakin sun friendinä. Joo. Roduttaa tosi paljon. Meitä Iidan, mun jengiläiset ja koko mun elämä. Ja mäkö en merkkaa sulle mitään. No ei todellakaan. Jätä mut rauhaa. Mä en usko sun. Elias.